No moikka moi. Tässä on mun rakkain perheenjäsen Aatu, kohta puolivuotias. Hän on nyt vähän tämmöisessä lepoasennossa, ei tästä striimistä sen enempää saa irti ainakaan koiran kanssa. Mutta tosiaan tässä kattelin, että mulla on 7 tilaajaa, olisi tosi kiva pitää live-striimiä. Jos se mahdollistuisi, että mä oon vähän tuohon TikTokin välillä kyllästynyt, että se on mitä on. Nämä on niin erilaisia nämä somekanavat. Mutta olisi todella tärkeää tulla puhua tästä mun sairaudesta. Ja se, miksi mä kerään pienkeräyksellä hoitoa varten rahaa. Mulla on parantumaton tämä sairaus. Ja mulla olisi tästä tosi paljon kerrottavaa. Ei tässä muuta. Tilatkaa.